Aeronauton yritys, joka tarjoaa mahdollisuuden tarkastella maailmaa hieman erilaisesta näkövinkkelistä, nimittäin kuumailmapallosta. Tänään Intona liikkeelle sarjassa lähdetäänkin tutustumaan Aeronautin toimintaan ja päästään ehkä lentämäänkin. Tervetuloa mukaan. Markku Sipinen Aeronautista. Mikä on Aeronaut? Aeronaut on semmoinen olio, joka on ollut neljännesvuosisadan olemassa oikeastaan. Se on yhtiö, lentoyhtiö. Lennätämme henkilöitä kuumailupallolla pallolla taivaalle ja viemään heitä sekä palveluna yleisölentoina että sitten koulutetaan. Ja olemme itse, itsenäinen yhtiö sillä tavalla, että pystymme omanvaraisesti kouluttamaan ihan pystymetsä ihmisestä niin ammattilentäjätasolle saakka. Noin puolen tuhatta henkilöä vuodessa viedään kaupallista toimintaa. Olimme aikanaan, kun aloitimme, niin Suomen toinen kaupallista yleisölentopalvelua palloilla tarjoava yritys. Nyt meitä on jo enemmän. Minkälaisella alueella toimitte? Me toimitaan vain kahdessa paikassa, Suomessa ja ulkomailla, mutta noin, jos jätetään ne ulkomaat nyt kuitenkin pois ja keskitytään Suomeen, niin, niin tässä sisämaassa. Käytännössä Keski-Suomen maakunta on oikeastaan aika hyvä alue. Painottuu siihen meidän toimintamme, mutta sitten on, on sellaiset Kuten Seinäjoki, Kuopio, Mikkeli, tällaisella etäisyydellä on paikkakunnat niin helposti käytävissä ihan, ihan iltaiseltaan lentämässä. Koska useimmiten nämä lennot tapahtuvat illalla, no. kun ilmakehä rauhoittuu, niin silloin pallolentäminen on yleensä parhaiten mahdollista. Siihen kun oikein semmoinen kaunis kesäinen ilta sattuu, niin voi että. Niin. Asiakkaat haluavat useimmiten lentää sulanmaan aikana iltaisin, joskin kaikki neljä vuoden aikaa ovat oikein hienoja pallolla lentämiseen ja, monet haluavat lentää päivänä esimerkiksi. Talvella lentäminen on päivälläkin mahdollista, mutta kesällä vain aamuin tai illoin. Miksi on näin? Päivällä on pystysuoria tuulia, eli termiikkitoimintaa, jota hyödyntävät esimerkiksi haukat, purjekoneet. Ja silloin ne tuulet ovat meille vaarallisia, eli pallolla ei voi niihin mennä. Ja, ja näin ollen vain silloin, kun ilmakehä on rauhallinen ja näkyvyys on riittävän hyvä eikä sada, niin silloin lennetään palloilla. Eli oikein parhailla ulkoilu-ilmoilla ollaan palloilla myös taivaalla. Minkälainen on teidän normaali asiakas? Meidän normaali asiakas on hyvin monenlainen. Ikähaitari on sieltä seitsemästä vuodesta tuonne aivan senioreihin, eli tänne 80-90 paikkeille ja, ja, siltä väliltä. Ja meillä käy juhlavieraita, siis tämmöisiä merkkipäivälle ennätettäviä yritysasiakkaita, ryhmiä. Me pystymme palvelemaan yhdestä 15 henkilöä koko ajan ja mikäli suurempia tarvitaan, niin sit meillä on kumppaniyrityksiä, jotka tulee auttamaan ja voidaan isompiakin ryhmiä viedä tarpeen niin vaatiessa. Niin paljonko tuonne koriin mahtuu kerralla? No meillä on kolme erilaista palloa, joissa on, on niin kuin kaksi henkilöä, viisi henkilöä ja kymmenen henkilöä. Eli elikkä, elikkä jos otetaan viiden hengen kori ja kymmenen hengen kori, niin me saadaan 15 siitä syntymä. Mitkä on semmoisia hyviä lähtöpaikkoja? No Tämä on siitä hyvä laji, että, että ei tarvitse tulla lentokentälle kyytiä kerjäämään. että Me voidaan toimia asiakkaiden toiveiden mukaan aika joustavastikin. Lentopaikan täytyy olla niin kuin lentoohjekirjojen mukaan turvallinen. Ja meillä täytyy olla siihen ja lupa, jonka jälkeen siitä voidaan lähteä. Ja, ja tuota, jos asiakas haluaa, että kotinurkita lähdetään, niin me tarkastamme sen paikan. Ja, ja, jos siihen kerran lupa on, niin kuin to, toivo, toivojalla yleensä on, niin, niin sitten lähdetään siitä. Rajoittavia tekijöitä tässä Keski-Suomessa on meillä suuret vesistöt. Eli emme lähde Kiväskylästä pohjoistuulella pitkin päin, että se oli liian suuri järvi. Mm. Ja, ja tuota, silloin me siirrämme lähtöpaikan joko tänne pohjoisemmaksi tai mennään itään tai länteen, niin että saa, saadaan kuivin, kuivin jaloin lentää. Mm. Kuinka pitkä tämmöinen kuuma ilmapallolento voi olla? Ilmapallolento kestää normaalisti tällaisena palveluna, kun se tehdään, niin, niin noin tunti taivaalla. Ja siihen koko touhuun, siitä kun tapaamme asiakkaat, tai noudamme heidät niin, niin kolme joskus neljä tuntia mm. ollaan tultu takaisin sieltä lennolta. Joo. Ja siihen kuuluu tämä pallon kokoaminen ja aikanaan perevaunuun kuormaaminen ja kaikki turvaohjeet, mm. muut muodollisuudet, joita siinä on. Minkälaisia turvaohjeita on kyytiin lähtiällä? No Siinä neuvotaan, puhutaan tietenkin siitä, minkälaista se lentäminen on verrattuna muuhun lentämiseen. Ja mm. Muutama myytti siinä sitten kumotaan ja, ja tuota sitten kerrotaan kuinka olla pallossa sillä tavalla, että ei tule ongelmia esimerkiksi laskussa. Jos joutuu tekemään lasku vähän napakammin, niin siinä on yksinkertainen ohje millä tavalla siinä sitten on, ollaan korin sisäpuolella ja, ja tuota, niin myytit ovat sellaisia, että kun kysytään, että, että en voi lähteä kuin korkean paikan kammo tai taikka, taikka, tota, ilmakuoppia. Niin, niin, tässähän ei ole ilmakuoppia ollenkaan. Tämä pallo lentää itse osana ilmamassa ja siellä ei tunnu edes tuuli, koska se kulkee tuulen mukana. Se voi testata pitämällä vaikka 100 euron avokämmenellä, niin se ei lähde siitä mehinkään. Ja, ja, sitten se normaali stereotypia, mikä meillä on jostakin sarjakuvista vaikka, että kun ollaan pallon kyydissä, niin tukkahulumua, niin ei todellakaan siis pidä paikkaansa. Mutta sitten toinen on tämä korkean paikan kammo, niin sehän on tämmöinen fysiologinen ilmiö, jossa ihmistä alkaa huimata, kun ollaan vaikkapa kallionkielekkeellä, parvekkeella, tornissa tai jossakin tikkailla. Niin minuakin. Mutta sitten kun mennään lentovehkeeseen, on se pallo tai lentokone, niin kiinteä yhteys maahan puuttuu, ei tule sitä korkean paikan kammoa. Että nyt voi sitten todeta, että se on vanha vanhaaikaista väittää, että ei voi lentää sen takia. Mm -hmm. Minkälaista tuolla yläilmoissa sitten on pallon kyydissä? No se on sellainen miellyttävä paikallaan olon tunne, vaikka se liikkuukin. Ja mitään kiihtyvyyksiä ei lentoa lähde, tunnu räminöitä, ei kolinoita, eikä tuuli ei vingu ikkunoissa, kun ei ole ikkunoita eikä tuulta. Mm. Eli se on todella semmoista leppoisaa lipumista. Kuulostaa ihanalta. Kuinka pitkiä matkoja pystytään ilmapallolla liikkuu? No nämä tyypilliset yleisölennot, niin se on sellaista kymmentä kilometriä, viidestä kahteenkymmeneen. Joskus harvoin käy niin, että ei liiku oikein minnekään, kun eihän sillä, sillä mm. matkaa lennetä siinä tapauksessa. Mm. Mutta itse on pisimmän lennon pallolla lentänyt Rovaniemeltä tuohon Virroille. Eli se oli pikkusen muutaman kilometrin vaille 500 kilometriä ja siihen meni päivä. Mutta ne on sitten eri asioita vähän. Mm. No, kun lähtee suunnittelemaan tällaista kuumailmapallolentoa, niin mitä kannattaa ottaa huomioon siinä vaiheessa ennen kuin lähtee tilailemaan? Tai vai otetaanko rohkeasti luuri ja aletaan juttelemaan sinun omaa, Eli, meidän myyntinumero on puhelinsoitto tai sitten nettisivujen yhteydenottolomakkeelta vaan yhteyttä. Ja kyllä loppu meiltäpäin hoituu sitten. Ja. Ja, ja me siinä prosessissa sitten kyllä varmistamme, että kuulija on ymmärtänyt oikein asiat, jotta lopputulos on paras mahdollinen. Mitä sanoisit semmoiselle henkilölle, kuka vaikka miettii vielä, että uskaltautuuko tuonne, tuonne lähtemään? No kyllä minä kannustan tietenkin, koska on niin paljon hyviä kokemuksia ja, ja puolen tuhatta ihmistä vuodessa tässä viedään. Niin tämä on äärimmäisen palkitsevaa toimintaa sikäli, että palaute on erinomaisen hyvä ja varmasti pääsee kauniita maisemia kokemaan. Joo, niin meidän maisemamme tässä sisämaassa ja kyllä muuallakin päin Suomeen on todella ainutlaatuinen luonto ja maisemat meillä, joka kelpaa nähdä ja sen varsinkin ulkolaiset aina sitten meille alleviivaavat, että tämä on jotain erityislaatuista, jota me pidämme ihan tavallisena. Tota, sitten tuosta koulutustoiminnasta. No, me koulutamme pallolentäjiä, Ilmapallolentäjien koulutusohjelma on noin tietopuolisen koulutuksen kannalta noin sama kuin purjelentäjän koulutus. Että siinä on oppituntien määrä 40 tuntia ja sitten lentotuntien määrä on noin 16 tuntia, jonka jälkeen jos oppii ja pääsee läpi nämä systeemit, niin sitten sillä minimikokemuksella voi lentää itsekseen pallolla ja viedä vaikkapa kavereita yksityislentona kyydissä. Ja sitten jos haluaa jatkaa pitemmälle, niin ammattilentäjän kelpoisuus tulee sitten vastaan siellä 50-100 tunnin kohdalla. Edellyttää taas kouluttautumista ja taidon näytteitä. Että sellainen polku sinne ja jos haluaa jossain lentoyhtiössä toimia, niin lentoyhtiöllä on tietenkin omat normit, joilla ottaa vastaan sitten työntekijöitä. Ja monesti ne normit voivat olla vähän tiukemmatkin kuin mitä viranomainen laittaisi, että, mm. että laatu säilyy mm. korkean tasoisen. Kuka voi lähteä mukaan kuumaailmapallon lentäjäkoulutukseen? Kuka tahansa terve ihminen. Ja meinasin sanoa, että aikuinen, mutta meillä on tällä hetkellä 17 vuotta on tuo alaikäraja ja kun menemme parin vuoden sisällä EASA-määräyksiin, eli Eurooppa-tason säädöksiin, niin voi nuorempana jo lentää. Mm. Eli tuota, tämä sopii todella nuorille ja suosittelenkin sitä. Itse olen aloittanut aikanaan purjellen 15-vuotiaana. No. Sitten moottorillen on 17-vuotiaana. Ja tämä on sitä viimeisin ihastuminen. Mutta näitä lajeja nyt on tullut runsaat 40 vuotta tutkittua. Ja mukavaa on riittänyt. Olen nähnyt paljon paikkoja asioita maailmassa, joihin ei turistina olisi tullut ikinä menneeksi. Mm. Hyvä. Kauanko kuumailmapallon koulutus sitten kestää? No se kestää sanotaan, jos siihen laittaa muutaman kuukauden, niin se on aika nopeasti tehty. Mutta sitten useat mm. tekevät sitä, kun vapaa-ajan harrastajista on kysymys, niin esimerkiksi vuoden, niin se on sikäli hyvä, että siinä sitten näkee kaikki vuodenajat. Eli oppii näiden vuodenaikojen piirteet ja millä tavalla täytyy kalustoa hoitaa ja käsitellä eri aikoina. Siinä on pieniä eroja, mutta toimii kyllä. Mm. Mitenkäs tänään päästäänkö lentämään? Tämä ilta on sellainen, että päästään lentämään oikein hyvin. Näyttää tuuli ja tulee hienot kelit. kyllä. Mahtavaa. Lähdetään. Ollaan lä lähdössä kuuma ilmapallon lennolle ja oletteko ensimmäistä kertaa mukana? Kyllä, olemme ensimmäistä kertaa, kun saatiin, sain tämmöisen syntymäpäivälahjan työkavereilta, että täytyy nyt lähteä nauttimaan tuosta yläilmoista. Jännittääkö yhtään? Täytyy sanoa, että hivenen. Ja mihin epäilette, että tänään? Toivottavasti maanpinnalle kuitenkin, en tiedä, toivottavasti johonkin, Pikkakoski, Muurame, tietysti Muurame olisi oikein hyvä paikka. Entäpä isäntä, päästykö vähän kuin siivellä mukaan vai? No tuota, täytyy nyt kertoa tarina sille, että hän halusi minut mukaan, niin hän osti minulle syntymäpäivälahjaksi tämän matkan. Myös. Niin.